Työhaastattelu. Hyvää päivää, mukavaa, että olette tänään täällä. Hyvää päivää, kiitos paljon kutsusta. Olkaa hyvä ja istukaa. Kiitos, odotan keskustelua innolla. Kertokaa vähän itsestänne, kiitos. Olen työskennellyt toimistossa ja palvellut asiakkaita. Mitkä olivat tärkeimmät tehtävänne siellä? Kirjoitin sähköposteja ja vastasin puheluihin. Miksi me haluatte vaihtaa työtä? Haluan oppia lisää ja kehittyä. Miksi haitte meille töihin? Yrityksenne on mielestäni kiinnostava. Mitä odotatte tältä tehtävältä? Toivon hyvää tiimiä ja selkeitä tehtäviä. Työskentelettekö mielellänne tiimissä? Kyllä, työskentelen mielelläni muiden kanssa. Miten käsittelette stressiä? Pysyn rauhallisena ja etsin ratkaisun. Se on tärkeää arjessamme. Kyllä, opin sen viime työssäni. Tarjoamme myös koulutuksia. Hienoa, opin tosi mielelläni. Onko teillä vielä kysymyksiä? Kyllä, millainen on tyypillinen työpäivä? Te työskentelette paljon tiimissä ja puhutte asiakkaiden kanssa. Se kuulostaa minusta tosi hyvältä. Kiitos paljon keskustelusta. Kiitos ajastanne. Tapaaminen kollegan kanssa. Hei, sinä olet varmaan uusi kollegani. Kyllä, juuri niin. Tänään on ihan ensimmäinen päiväni. Tervetuloa tiimiin, mä näytän sinulle kaiken tärkeän. Kiitos paljon. Olen rehellisesti vielä vähän hermostunut. Se on ihan normaalia ensimmäisenä päivänä. Kaikki on minulle uutta. Tässä on pääalueemme, kutsumme sitä toimistoksi. Ahaa, täällä kaikki siis työskentelevät yhdessä. Aivan. Tässä istuu suurin osa ja tekee projekteja. Täällä näyttää rauhalliselta ja hyvin järjestetyltä. Kyllä, keskitymme, mutta autamme myös toisiamme. Se kuulostaa hyvältä. Tuolla on keittiö. Täydellinen pientä taukoa varten. Aivan, siellä voit keittää kahvia tai teetä. Hienoa, juon joka aamu kahvia. Silloin käytät keittiötä usein. Luulen niin myös. Tässä on työpöytäsi. Aivan IT-tiimin vieressä. Se on hyvä paikka. Näin voit kysyä nopeasti. Se auttaa minua alussa paljon. Tänään aloitat ihan rauhassa. Mitä teen ensin? Lue opas ja aseta tietokoneesi. Selvä, teen niin. Jos sinulla on kysymyksiä, tule vain luokseni. Kiitos paljon avustasi. Ylennys. Hei, onko teillä hetki aikaa minulle? Kyllä, tulkaa sisään. Olkaa hyvä. Kiitos, haluaisin puhua työstäni IT-tiimissä. Toki, mistä haluatte tarkalleen puhua? Olen työskennellyt täällä yrityksessä jo 2 vuotta. Kyllä, ja olette tänä aikana tehneet hyvää työtä. Kiitos paljon, olen iloinen kuulla sen. Olette myös tullut tärkeäksi osaksi tiimiä. Juuri siksi halusin käydä tämän keskustelun. Hyvä, kuuntelen teitä. Minusta tuntuu, että olen valmis suurempaan vastuuseen. Mitä tarkoitatte tarkalleen suuremmalla vastuulla? Haluaisin johtaa pieniä projekteja ja tehdä päätöksiä. Se on suuri askel. Kyllä, mutta olen motivoitunut ja haluan kehittyä. Onko teillä jo kokemusta projektityöstä? Kyllä, olen osallistunut sisäisiin projekteihin. Se pitää paikkaansa, muistan sen. Mä haluan ottaa seuraavan askeleen. Pyydättekö minulta nyt ylennystä? Kyllä, juuri sitä toivon. Hyvä, että puhutte asiasta suoraan. Oma kehitykseni täällä on minulle tärkeää. Tarvitsen hetken aikaa miettiä tätä. Ymmärrän sen täysin. Käyn työnne vielä kerran tarkasti läpi.
Kiitos paljon, se merkitsee minulle paljon. Keskustelemme asiasta uudelleen ensi viikolla. Kuulostaa hyvältä, kiitos ajastanne. Ongelmat töissä. Hei, voimmeko puhua hetken projektista? Tietysti, mikä tarkalleen on ongelma? Luulen, etten ehdi valmiiksi perjantaiksi. Se on jo tosi pian. Niin, ja tehtävä on isompi kuin aluksi ajattelimme. Mistä se tarkalleen johtuu? Yksityiskohtia on enemmän ja tarvitsen lisää aikaa. Ymmärrän, sitä tapahtuu joskus projekteissa. Halusin kertoa tästä ajoissa. Hyvä, viestintä on tosi tärkeää. Haluan silti löytää hyvän ratkaisun. Mietitään sitä yhdessä. Ehkä voimme siirtää määräaikaa vähän. Se on yksi mahdollisuus. Silloin mä voin tehdä työn paremmin ja siistimmin. Minkä uuden päivän ehdotat? Voin olla valmis ensi keskiviikkoon mennessä. Se kuulostaa realistisemmalta. Silloin minulla on tarpeeksi aikaa kaikkiin tehtäviin. Hyvä, tehdään sitten uusi suunnitelma. Kyllä, se auttaa minua paljon. Meidän pitää myös kertoa tiimille. Voin hoitaa sen mielelläni. Hienoa, se osoittaa vastuullisuutta. Haluan, että projekti onnistuu. Näen sen, ja se on tärkeää. Kiitos ymmärryksestä. Ei hätää, löydämme ratkaisut yhdessä. Olen täysin valmis siihen. Työskentely kotoa. Hei, voimmeko jutella hetken? Kyllä, mistä tarkalleen on kyse? Haluaisin kysyä sinulta etätyömahdollisuudesta. Etätyö on nyt hyvin ajankohtaista. Niin, olen miettinyt sitä ja uskon sen sopivan minulle. Miksi haluaisit tehdä näin? Kotona on rauhallisempaa ja keskityn paremmin. Ymmärrän. Vähemmän melua auttaa paljon. Aivan, toimistolla häiriinnyn toisinaan nopeasti. Tiedän tunteen, Kotona voin usein hoitaa tehtävät nopeammin. mutta on myös haittoja. Mitä tarkoitat? Esimerkiksi viestintä voi olla hitaampaa. Se on totta, mutta minulla on idea. Hyvä, kuuntelen. Voin kirjoittaa ja lähettää lyhyet raportit joka päivä. Se olisi hyvä ratkaisu. Näin tiimi pysyy aina ajan tasalla. Ja olet silti tavoitettavissa. Kyllä, olen koko ajan verkossa ja tavoitettavissa ja Se on tärkeää yhteistyölle. tiimi on minulle todella tärkeä. Voimme siis kokeilla. Se kuulostaa hyvältä. Entä kokeilukuukausi? Kyllä, ehkä 3 päivää viikossa kotona. Se on hyvä alku. Näin näemme, toimiiko se. Juuri niin, sitten päätämme yhdessä. Työskentelen kotona todella keskittyneesti. Hyvä, kokeillaan. Ongelmanratkaisuja. Meidän täytyy heti puhua viime raportista. Niin, luulen, että muutit minun osaani kysymättä. Se on totta, muutin jotain, koska tiedot olivat vanhat. Ymmärrän syyn, mutta olin yllättynyt. Ymmärrän sen. Minulle on tärkeää, että puhumme ensin yhdessä. Olet oikeassa, minun olisi pitänyt tehdä niin. En ole vihainen, mutta olin epävarma. En halunnut suututtaa tai loukata sinua. Tiedän sen, mutta viestintä on tärkeää. Aivan, meidän pitää tehdä paremmin töitä yhdessä. Juuri niin, etenkin tärkeissä asiakirjoissa. Päätin nopeasti, se oli ehkä virhe, Ei hätää, virheitä sattuu. mutta voimme oppia siitä. Kyllä, se on tärkeintä. Jatkossa jaetaan ideamme aiemmin. Se kuulostaa hyvältä. Ehkä voimme pitää lyhyitä kokouksia Kyllä, se auttaa välttämään väärinkäsityksiä. ja pysymme ajan tasalla.
Juuri niin, sitten tulee vähemmän yllätyksiä. Tarkistan viestini myös useammin. Se on hyvä idea. Ja kysyn sinulta ennen kuin muutan jotain. Täydellistä, näin teemme paremmin töitä yhdessä. Raportti on nyt kyllä parempi. Kyllä, totta, mutta ensi kerralla teemme sen yhdessä. Olen täysin samaa mieltä. Keskustelu pomon kanssa. Hei, voimmeko jutella hetken rauhassa? Kyllä, tietysti. Mistä on tarkalleen kyse? Haluaisin puhua tulevaisuudestani yrityksessä. Se kuulostaa tärkeältä. Kerro lisää. Haluaisin siirtyä toiseen osastoon. Mille osastolle haluaisit mennä? Minua kiinnostaa kovasti markkinointiosasto. Se on jännittävä alue. Niin, työ siellä on hyvin luovaa. Se sopii myös taitoihisi hyvin. Siksi mä haluan kehittyä siellä eteenpäin. Mutta on yksi pieni ongelma. Mikä ongelma? Olet nyt todella tärkeä nykyisessä projektissamme. Ymmärrän sen tietysti. Ilman sinua olisi vaikea saada kaikki valmiiksi ajoissa. Voisiko ehkä yhdistää molemmat jotenkin? Tällä hetkellä se ei valitettavasti onnistu. Okei, se on harmi. Voimme kuitenkin puhua siitä myöhemmin. Milloin olisi hyvä hetki? Kun tämä projekti on valmis, Se kuulostaa reilulta. silloin voimme suunnitella siirtoasi paremmin. Niin mä en halua saattaa tiimiä pulaan. Ja Se osoittaa, että olet hyvin vastuuntuntoinen. tiimi on minulle todella tärkeä. Arvostan tätä asennetta paljon. Jään siis tänne ja jatkan työtä. Se ilahduttaa minua kovasti. Annan edelleen kaikkeni. Ilmoittautua sairaaksi. Hei, voimmeko puhua ihan avoimesti? Totta kai, mitä sinulle tapahtuu? Viime aikoina olen hyvin väsynyt ja uupunut. Kiitos, että sanot sen rehellisesti. Se ei ole vain tänään, vaan jo viikkoja. Se kuulostaa tosi raskaalta. Kyllä, minulla ei usein ole enää energiaa. Oletko väsynyt myös unen jälkeen? Kyllä, juuri siinä on ongelma. Se voi olla uupumuksen merkki. Luulen, että se on enemmän kuin normaali väsymys. Kuinka kauan olet tuntenut näin? Luulen, että jo noin 2 kuukautta. Se on pitkä aika. Niin, ja arki vaikeutuu hiljalleen. Voitko keskittyä vielä hyvin? En aina, joskus työ on vaikeeta. Se on tärkeä merkki. Minulla on myös vähemmän motivaatiota kuin ennen. Silloin sinun täytyy muuttaa jotain. Mitä suosittelisit minulle? Sinun pitäisi ottaa pari päivää vapaata. Pitäisikö vain pitää täysin taukoa? Kyllä, kehosi tarvitsee lepoa. Se kuulostaa järkevältä. Ehkä myös vähemmän stressiä arjessa. Kyllä, minun täytyy huolehtia itsestäni paremmin. Tehdään yhdessä suunnitelma. Se olisi todella avuksi. Katsomme, mikä tekee sinulle hyvää. Kyllä, se on todella hyvä idea. Uusi järjestelmä. Hei, onko sinulla hetki aikaa? Kyllä, mitä uutta? Minulla on idea työjärjestelmän parantamiseksi. Kuulostaa hyvältä, kerro lisää. Nyt menetämme paljon aikaa pitkiin sähköposteihin. Kyllä, viestit ovat joskus liian pitkiä. Ja usein tärkeitä tietoja on vaikea löytää. Totta, joudun usein etsimään kauan. Siksi minulla on mielessä vaihtoehto. Okei, olen utelias. Voisimme käyttää yhteistä tehtävätaulua. Mitä tarkalleen tarkoitat? Kaikki tehtävät ovat yhdessä paikassa ja kaikki näkevät tilan. Se kuulostaa selkeältä.
Juuri niin säästämme aikaa ja työskentelemme järjestelmällisemmin. Se olisi todella hyödyllistä arjessa. Myös väärinkäsityksiä on vähemmän. Kyllä, sitä tapahtuu sähköposteissa usein. Silloin kaikki tietävät, mitä pitää tehdä. Pidän siitä. On vain yksi pieni ongelma. Mikä se on? Uudet järjestelmät tarvitsevat koulutusta. Ja koulutus maksaa rahaa. Se on totta, mutta kulut eivät ole kovin suuret. Silloin meidän pitäisi aloittaa varovasti. Kyllä, ehkä vain yhdellä tiimillä. Se on hyvä idea. Näin voimme testata, toimiiko se. Ja näemme tulokset nopeasti. Pitäisikö tehdä koeaika? Kyllä, se kuulostaa järkevältä. Ehkä 2 kuukautta. Täydellistä, se on hyvä aika.